그렇지. Sound, Okay. Performance mode. What are you doing? Shut up. Word. Why is it doing something? Dump? What the fuck is this? Problems. Okay. Let's try opening a game. Doesn't look good. Yeah, it seems that I'm gonna be doing streams with my phone. Okay, it loads. Is it still moving? Where's my mouse? Oh, it's buffering. Yeah, it's stuttering even in the menu. Let's see. Performance mode. Okay, so I cannot see the preview. Will it be moving now better? Nope. Oh wait, it is. Okay. Let's see if I load the game.
What will happen? Do I need to be in this performance mode where I cannot see my own stream? But I'm gonna have my phone here. Oh, but I don't see the scanners then. So I have to like disable performance, change something, and oh no. Joo, siis mä kun se mun näytönojaa hajosi, niin mä imuroin sieltä pölyt. Ja nyt tässä on uusi näytönohja, joka on parempi. Mutta yllättäen tässä on nyt jotain. Tässä streamausohjelmistossa on nyt jotain. Se käyttää ihan sikana niinku prosessoria. Mä en oikein tiedä mitä se puuhaa. Ehkä siinä on joku bugi. Täytyy odotella, jos tulisi joku päivitys tai jotain siihen, mutta ainakin peli toimii vielä toistaiseksi. Liikkuuko striimi? Vähän pätkii. Okei. Okay. Okei, toi on aika sulava. Okei, katsotaas. Jos mä lähden tästä nyt ajamaan jonnekin. Taas tänne tielle. Suoraan tolppaa. Ai ai. Onko tässä vaan samat ongelmat? No niin, katsotaas. Okei, striimi. Se liikkuu, mutta silloin tällöin pätkäsee. No, tuleeko niitä autoja nyt? Onks toi, kun toi on menossa? Sieltä tulee auto. Laitetaan noin. Sitten katsotaan, liikkuuko se. Vähän pätkii. Tää olisi ehkä ihan toimiva jo. Ainakin melkein. Tosi äänet kyllä menee vähän. Äänet pätkii mulle itselleen ainakin. Ei oo kyllä tää pätkii. Okei, mutta mä leikin tän pelin
asetusten kanssa, joten mä voin mokata nää. Joten katsotaan sitä My Summer Caria. Se ainakin pitäisi toimia, että jos se ei toimi, niin sitten tietää, että jotain jo pielessä. Ja pahasti. Otetaan performanssi mode pois päältä. Avataan, missä on My Summer Car. Steam, open up. Steamikin lakaa. Oi voi, My Summer Car. Otetaan toi pois päältä. Kaikki ylimääräinen pois nytte. Toikin, koska mä näen sen tuosta. Play. Katsotaan mitä näkyy. Ai niin, no joo. Olkoon noin modit ihan sama. Täällä on jääty johonkin pimeyteen. Miksi nää äänet pyörii ympyrää? Miksi mä oon vedessä? Okei. Okay. Oi, helvetti näitä pörpäsi. Oi oi, mä muistan, että tää kulkee näin hitaasti. Missä se spray oli? Mä en muista ollenkaan näitä nappuloita. Missäs mun auto on? Ai niin, se on tuolla, voi... Jeesus, saaks mun ostettu se spray? Ei kun niin tää on. Mitä? Ei luojaa. Toikin vielä. Vitu Microsoftin avustaja hyökkää tuo kuuntelee mukamas mä sanoisin nimeä. Hyvä, mutta... Voin tää nyt kestää nää äänet. Ei se nyt oikein näytä liikkuvan toi striimi.
Don't you understand it? Okei. Vaihe taas. Performanssimoodiin. Sen pitäisi vähän helpottaa. Katsotaan, rupeako kuva liikkumaan. Voi vittu! Pitääks mun toi vitu kortanakin tuhota? En todellakaan sano mitään sellaista sanaa. Otan nyt se ovi kiinni. Ei luojaa! Hirveä viive tässä ainakin. Okei, se näyttää sitä omaa. Katsotaan sitten. Tuolla ignitioni. Okei, se näyttäisi liikkuvan nyt hyvin. Katsotaan, miten se toimii, kun mä lähden ajamaan. Mistä siitä vaihteita lähtee? Tästä jostain. Tällaista valot. Onko se nyt teillä? Joo. Rivakampaa ajamista. Näyttäis toimivan. No, hirveä viive vaan. No ihme äänibukeja. Niin, oikein sattuu korviin. Thank you.
Jotain tässä nyt on pielessä. Ai. Elikkä... Ei, seivi! Oi vittu! Ei ollut tarkoitus ottaa seiviä tohon. Niin helvetti. No! Mulla on se... jolla mä saan ne takaisin. Mutta, nyt on todettu sellainen juttu, että tää kone ei oo kunnossa. Jotain on pielessä. Tulla sulkeen. Eli todennäköisesti mä nyt teen... in real life -striimejä. Kunnes tulee joku korjaus tähän tilanteeseen. Okay, so my PC is not working. There is problems with the audio and the video and this software. So I will be doing in real life streams. And yeah.